Ja nyt puhutaan liikkuvasta poliisista. Liikkuva poliisi on siitä mielenkiintoinen yksikkö, että sen asema on pohdittu vuodesta 1971 lähtien nyt jo kuudennen kerran. Nimittäin maaherra Heikki Koski on kevään aikana tehnyt selvitystä siitä, miten liikkuva poliisi organisatorisesti pitäisi järjestää vai pitäisikö sitä muuttaa millään lailla. Ja jätti eilen mietintönsä. Lopputulema on se, että hänen ehdotuksensa mukaan liikkuva poliisi on tehokkaimmillaan ja toimivimmillaan, kun se säilytetään sellaisena organisaationa kuin se on nyt. Tästä asiasta ja yleensä poliisin voimavarojen jakamisesta täällä studiossa keskustelemassa poliisineuvosto Jouvo Veijalainen, liikkuvan poliisin päällikkö, tervetuloa. Ja sitten Turusta lääninpoliisijohtaja Mikko Paatero Länsi-Suomen läänistä. Selvitetään hieman perusasioita ensin. Minkälainen on liikkuvan poliisin organisaatio? Ehkä pitää selvittää koko poliisin organisaatio, eli Suomen poliisissa on kolmiportainen linjaorganisaatio. Meillä on poliisin ylijohto. Ja sitten sen alaisena lääninjohdot ja heidän alaisena sitten paikallispoliisi. Sen lisäksi meillä on sitten poliisin valtakunnalliset yksiköt ja liikkuva poliisi on yksi näistä valtakunnallisista yksiköistä. Myöskin liikkuvalla poliisilla on oma alueorganisaationsa ja paikallisyksiköt sen niiden alaisuudessa. Kuinka monta miestä liikkuvassa poliisissa on? Meidän, ja naista. Myöskin naisia. Niin. Meidän kirjavahvuus on tuolla 750 paikkeilla, mutta todellisuudessa meillä on rivissä noin 650 ihmistä, josta noin 600 on poliisimiehiä. Miten, mennäänkö tuolle läänin tasolle? Se kuulostaa aika monimutkaiselta tämä organisaatio, mutta Mikko Paatero, Länsi-Suomen läänin poliisijohtajana, niin miten te olette tekemisissä liikkuvan poliisin kanssa? No me olemme lainsäädännöllisesti sillä tavalla, että lainsäädännössä sanotaan, että poliisin lääninjohto päättää paikallispoliisin ja liikkuvan poliisin välistä yhteistoiminnasta. Ja nykyään me teemme tällaisia yhteistoimintasopimuksia aluetasolla liikkuvan poliisin kanssa. Minkälaisia sopimuksia? Mitä sitten toiminta on käytännössä? No se on nimenomaan siitä, että siinä sovitaan niistä pelisäännöistä, millä tavalla paikallispoliisi ja liikkuva poliisi tuolla kentällä sitten toimii keskenään. Eli tehtävät menevät ikään kuin ristiin? Ne menevät täysin ristiin, koska lainsäätäjä on säätänyt niin, että itse asiassa liikkuvan poliisin tehtävä kuvaa liikennevalvonnan osalta ja paikallispoliisin tehtävä liikennevalvonnan osalta on samanlainen. Ja käydäänkö sitten läpi liikkuvan poliisin tehtävät ihan koko laajuudessaan? Mitä ne tänä päivänä Suomen maassa ovat? Tosiaan lainsäädännössä liikkuvan poliisilla on samat valtuudet kuin paikallispoliisillakin. Sitten asetustasolla on täsmennetty niiden liikkuva poliisin erityisiä tehtäviä ja sieltä selviää muun muassa se, että liikkuva poliisi nimenomaan huolehtii pääteiden liikennevalvonnasta ja taas lähtökohtaisesti paikallispoliisi valvoo taajama-alueiden liikennettä. Ja tässä suhteessa ei päällekkäisyyden vaaraa ole. Meillä on 44 miljardia ajokilometriä vuodessa ja siellä on paljon valvomatonta liikennettä, joten tämä jää vielä hyvin pistokoon luontaiseksi tämä toiminta. No sen lisäksi liikkuva poliisi muun muassa vastaa kaikista poliisitoiminnasta Helsinki-Vantaan lentoasemalla ja sitten hoidamme tiettyjä tasavallan presidentin turvallisuuteen liittyviä tehtäviä. No, se on itse asiassa valtava määrä ja koko maan alueena valtava määrä tehtäviä. Onko joku semmoinen osa-alue, jossa selvästi sanotaan, että liikkuva poliisi ei pysty nykyisellä järjestelmällä hoitamaan? No kyllä me nämä mielessä tehtävät olemme kyenneet vielä hoitamaan, vaikka voimavarat varsin niukat onkin. Tulevaisuus on sitten vähän epävarmempaa, kun vuonna 2003 tulee vielä voimaan tämmöinen EU:n hyötyliikenteen tienvarsitarkastusdirektiivi, ja olemme laskeneet, että se vaatisi semmoisen 6 miljoonan henkilötyöpanoksen, niin sitä meillä ei ole. Että se on sitten semmoinen tilanne, jossa joudutaan jo pohtimaan, että pystytäänkö tehtävät hoitamaan vai ei. Eli mitä se käytännössä on? Liikkuvan poliisin miehet pysäyttävät rekkoja? Niin, nythän on jo meillä tähänkin saakka ollut voimassa direktiivi, joka edellyttää ajo- ja lepoaikojen tarkastuksia tietyn määrän, samoin kuin vaarallisten aineiden kuljetuksia tarkastetaan tietty määrä. Niistä tehdään EU-vaatimat pöytäkirjat ja tiedot toimitetaan sitten EU-komissiolle. Mutta nyt tulee vielä kolmas direktiivi, joka laajentaa sitten näitä tarkastuksia. Ja tämä on yksi sellainen alue, mikä tietysti Suomi haluaa kunnialla hoitaa ja se vaatii erityisosaamista. Ja näin ollen se on yksi niitä tehtäviä, joihin liikkuvalla poliisilla täytyy voimavarat olla. Mennään sitten tähän organisaation muutokseen tai siis siihen keskusteluun siitä, mitä siitä on käyty. Mikko Paatero, miksi liikkuvasta poliisista pitäisi tulla osa läänin poliisia? No tämä on kaiken kaikkiaan aika pieni kysymys, mutta se miltä kannalta me olemme lähteneet asiaan, niin on se, että poliisilääninjohdolla on tällä hetkellä vastuu poliisitoiminnasta läänissä ja me olemme vaan katsoneet niin, että sitä vastuun selkeyttämistä helpottaisi se, että kokonaisvastuu olisi silloin myös
poliisin läänin johdolla. Ja tämä organisaatio aluetasolla silloin selkeytyisi tällä. Toinen ehkä on se, että myös tämmöinen kokonaisvaltainen yhdenmukaistaminen läänin alueelle liikennevalvonnan osalta saattaisi olla tätä kautta helpompaa. Mutta niin kuin mä korostan, että ei tämä ole niin kuin poliisin hallinnon kaikkein suurimpia kysymyksiä tällä hetkellä. Mutta jos puututaan tähän yhteen kohtaan, minkä sanoitte, tuo tämmöinen liikennevalvonnan yhdenmukaistaminen, esimerkiksi juuri tuolla Länsi-Suomen läänin alueella, niin minkälaisia heittoja siinä tällä hetkellä on? Voitteko te jotain paikkakuntia esimerkiksi, sitä alueita esimerkiksi? No en mä halua alueita sanoa, mutta että on selvää, että paikallispoliisin käytännöt ja liikkuvan poliisin käytännöt joissakin asioissa jonkun verran poikkeavat toisistaan. Esimerkiksi rangaistukseen asteikossa ehkä ei kauheasti, mutta puuttumisessa liikenteessä on selvää, että liikkuvan poliisin ammattiryhmä, joka puuttuu ehkä herkemmin kuin paikallispoliisi, ja kun se on siellä taajamissa ja joutuu katsomaan asioita ehkä vähän kokonaisvaltaisemmin. Mutta ei tämä yhdenmukaistaminenkaan niin kauhean suuri kysymys ole, mutta me nähdään, että siitä päästäisiin varmasti jonkun verran eteenpäin, jos sama taho vastaisi koko liikenne turvallisuuden sektorista alueellisesti. Onko muuten olemassa tällaisia harmaita alueita, joista ei tiedetä, kuka on ikään kuin vastuussa, liikkuva poliisi vai lääninpoliisi? No periaatteessa kukaan ei aluetasolla vastaa koko liikenneturvallisuudesta tällä hetkellä, koska osa vastuu on liikkuvalla poliisilla, osa poliisin lääninjohdolla. Että onko siellä sitten harmaata aluetta tai ei. Se harmaa alue on poistettu näillä yhteistoimintasopimuksilla ja vastaavilla, joten varsinaista harmaata aluetta ei ole, mutta tällainen periaatteellinen ero siinä on. Miten Teuvo Veijalainen liikkuvan poliisin päällikkönä, huokaisitteko te helpotuksesta, kun maaherra Kosken selvitys kuitenkin tuli siihen lopputulemaan, että ehkä on parasta antaa olla liikkuvan poliisin itsenäisenä yksikkönä niin kuin tähänkin saakka? No, meille liikkuvassa poliisissa työskentelyllä on kaiken aikaa ollut selvää se, että tällaista valtakunnasta liikennepoliisia tarvitaan Suomessa ja meille tämä ei ollut sinänsä mikään yllätys, mutta toivottavasti nyt tämä raportti lukemalla nekin, jotka tätä asiaa ovat epäilleet, niin saavat siihen varmuuden, että tämä järjestely on toimiva. Tuohon äskeisen yhdenmukaistamisasiaan meille ottaisin sen verran kantaa, että tämä epäyhtenäisyys johtuu siitä, että liikkuva poliisi on toiminut valtioneuvoston periaatepäätöksen hengen ja sisäministeriön ohjeiden mukaisesti ja alentanut puuttumiskynnystä nopeusvalvonnassa, mutta paikallispoliisissa on ollut aika kirjavaa se puuttumiskynnyksen alentaminen. Ja kun siitä on tullut sitten erilaista käytäntöä, niin ratkaisu olisi siis se, että sulatettaisiin liikkuva poliisi paikallispoliisin. Tämä tuntuu aika nurinkuriselta varsinkin, kun Ruotsi on tehnyt tämän suuntaisen ratkaisun 15 vuotta sitten, ja siellä juuri tästä seurasi erittäin suuri epäyhdenmukaisuus rangaistuskäytännössä ja puuttumisessa. Eli ylinopeuksiin puuttumisessa, päinpunaisia puuttumisessa. No niin, ja tuossa Mikko Paatero. No mielellään sen verran kommentoisin, että paikallispoliisi ei pysty madaltamaan puuttumiskynnystä sen takia, että ne tehtävämäärät, mitkä siellä on. Meitä sitoo paljon muitakin periaatepäätöksiä kuin tämä liikenneturvallisuusperiaatepäätös, rikostorjuntaohjelmat, erilaiset haja-asutusalueiden poliisipalveluiden säilyttämiset ja ynnä muut. Ja tästä tulee sellainen kokonaisuus, jossa tietenkin oikea balanssi pitäisi löytää, mutta meidän vastuullamme on se, että koko poliisitoiminta tulee hoidetuksi, ei vain liikenneturvallisuus. No, kannattaisiko tässä vaiheessa mennä jo puhumaan sitten tästä poliisin voimavarojen jakamisesta yleensä, koska se liikkuva poliisi on noin 600 miestä ja koko poliisin vahvuus on 8000, noin 8000. Eli mitkä tässä poliisin voimavarojen jakautumisessa, niin mikä siellä on semmoinen, mikä on kivenä kengässä tai mikä se haluaisi Teuvo Veijalainen muuttaa? No itse asiassa tässä olisi vain toivonut, että olisi eletty näiden valtioneuvoston periaatepäätösten mukaisesti, niin tämä tilannehän ei olisi päässyt näin katastrofaaliseksi kuin se nyt alkaa olla. Eli jo vuonna 1993 tekemässään periaatepäätöksessä valtioneuvosto totesi, että liikennevalvonnan määrää pitää, tai puuttumiskontaktien määrää tarkkaan ottaen pitää lisätä, ja lähdettiin siitä, että niitä pitäisi lisätä 30%, josta 10% automaattivalvonnan käyttöön ottamisella ja 20% lisäämällä perinteistä valvontaa. Kuitenkin sitten tuon periaatepäätöksen voimassa ollessa niin lääninjohtojen ohjauksessa tämä paikallispoliisin valvontapanos on romahtanut. Se on pudonnut lähes kolmannekseen vuoden 1992 tasosta niiden seurantatietojen mukaan, jotka paikallispoliisi on tuottanut. Ja tämä on johtanut kohtuuttomaan tilanteeseen, koska vaikka liikkuva poliisi
Myöskin vähentyneillä voimavaroillansa on tehnyt yhä enemmän näitä valvontasuoritteita, viime vuonna yli 1 000 000. Niin emme tietenkään voi paikata 8 000 ihmisen työssä olevaa aukkoa tai siinä 600 henkilötyövuodessa, joka sieltä on nyt sitten poistunut. Tämä tuo niin kuin tässä liikennesektorilla tämmöisiä kohtuuttomia ongelmia esiin. Mitäs sanoo Mikko Paatero? Ensinnäkin en lähde tähän väittelyyn kyllä mukaan, mutta toteaisin, että nämä tilastot ovat vähintään kiistanalaisia. Mutta en lähde siihen sen enempää. Toteaisin vaan sen, että esimerkiksi rikostorjunnan alueella ollaan menty sellaiseen tilanteeseen jo nyt, että suuri osa esimerkiksi omaisuusrikoksista otetaan vain vastaan, eikä niille tehdä mitään aktiivista toimenpidettä. Toimintavalmiusajat haja-asutusalueella ovat koko ajan kasvaneet. Eli on paljon muita näkökulmia kuin tämä liikenneturvallisuusperiaatepäätös. Sama instanssi, valtioneuvosto, on tehnyt monia muita näitä periaatepäätöksiä. Ja ongelman ydin onkin se, että miten me saataisimme kaikkia näitä toteuttamaan tasapuolisesti. Ei me voida ottaa sieltä yhtä periaatepäätöstä ulos ja jättää muita toteuttamatta. Miten tämä vaikuttaa kansalaisten oikeusturvaan? Koska kyllähän ihmisten turvallisuus on yksi aivan keskeisiä kansalaisoikeuksia. Yhteiskunnan tehtävä on hoitaa, että se toteutuu. Siihen tässä hämmästyttääkin tässä liikennevalvontapanoksen alasajossa, kun juuri tuon lähipoliisitoiminnan käynnistämisessä tehdyn selvityksen perusteella kansalaisten suurimpia pelkoja ovat juuri vakavaan liikennettömyyteen joutuminen, niin saman aikaan sitten panostusta sillä alueella pudotetaan vastoin valtioneuvoston periaatekantaa. Tämä on myös niin kuin hämmästyttävää ohjaustoimintaa, että voidaan mennä aivan vastakkaiseen suuntaan, kun taas muut liikenneturvallisuustahot ovat kaikki parhaansa mukaan koittaneet toteuttaa ne toimenpiteet, mitä periaatepäätös ja toimenpideohjelma edellyttää. Vielä ihan lyhyesti, valvotaanko liikennettä Suomen teillä läheskään riittävästi tällä hetkellä? Ei. Määrä on täysin riittämätön. Siitä on asiantuntijoiden lausumia pitkä rivi. Ja missä se näkyy? Niin. No se näkyy muun muassa liikenteen ilmapiirin heikkenemisellä. Meillä tuota liikenneturva on seurannut sitä 90-luvun alusta lähtien, ja alkuvuosina noin 20% tienkäyttäjistä oli sitä mieltä, että tämmöiset kielteiset piirteet, kaahaaminen, kiilaaminen, perässä roikkuminen ovat lisääntyneet. 90-luvun puolivälissä enää 10% oli tällä kannalla, ja tilanne parani siihen saakka. Nyt viime vuonna noin 1/4 tienkäyttäjistä havaitsee tämmöisiä ilmiöitä liikenteessä yhä enemmän. Ja kyllä se näkyy tietysti myöskin sitten näissä liikennekuolemien määrissä. Ne eivät tuolla ajoneuvoliikenteen puolella ole vähentyneet enää viimeisen 6 vuoden aikana lainkaan. Kaikki paraneminen on tapahtunut kevyen liikenteen puolella, ja tiedetään hyvin, että juuri henkilö- ja pakettiautojen kuljettajien käyttäytymiseen valvonnalla voidaan vaikuttaa. Eli kellot soimaan tässä kohtaa, resursseja lisää. Niitä tarvittaisiin välttämättä ja kiireesti. Kiitos. Sitten siirrymme Helsingin